No, minä olen Rantaniemen Jaakko ja minä olen tuolta Rovaniemen Lohinivan kylästä. Sehän on viimeinen kylä Rovaniemen puolella. Se on siinä Kittilän ja Rovaniemen välillä tämä murre. Ja minä nyt yritän puhua Rovaniemen murretta. Ja minulla on semmoinen murretausta, että minun äiti oli Kittilän puolelta kotoisin ja isä oli ja se muu ympäristö oli niin kuin Rovaniemen puolelta. Ja minulla pikkupoikana tuli semmoinen käsitys, semmoisen alta kouluikäisenä, että kun äiti puhuu Kittilän murretta, että se on naisten kieltä se Kittilän murre. Ja sitten se Rovaniemen murre on miesten kieltä. Ja sitten kun mie menin Kittilään, kyllähän tätin perheessä ja siellä miehekki puhuu, serkkupojat ja tätin mies Kittilän murretta, niin minä ajattelin, että onko nuo miehiä ollenkaan. Ja Rovaniemen ja Kittilän murteen ero on semmoinen, että Kittilän murteessa on piirteitä kirjakielen suuntaan. Siis Rovaniemen murre on tavallaan perusmurre, ja sitten Kittilän murteessa on kirjakielen suuntaan ne kaikki muutokset. Siitä muutamia esimerkkejä. Rovaniemiläinen sanoo missä ja tässä. Kittiläläinen sanoo missä ja tässä. Ja rovaniemiläinen sanoo talossa. Kittiläläinen talossa. Ja kittiläläinen sanoo 3, 4. Rovaniemiläinen sanoo 3, 4. Ja rovaniemiläinen sanoo selvä. Kittiläläinen sanoo, että selvä. Eli kirjakielen suuntaan menee kaikki. Ja kittiläläinen sanoo, että maitoa. Rovaniemiläinen sanoo, että maitua. Ja sitten semmoinen, tässä nyt tuli eriteltyä Kittilän ja Rovaniemen murteen eroja, mutta sitten yleisesti tästä murteesta. Se H:n paikka, niin kun kirjakielellä sanotaan, että hän meni huoneeseensa, niin se huoneeseensa, miten se sanotaan eri paikkakunnilla täällä Peräpohjolan murteen sisällä? Rovaniemiläinen sen sanoo näin, että huonhessensa, keuhkoista loppuu ilma kerta kaikkiaan. Sitten minä olen semmoisen havainnon tehnyt, se saattaa olla virheellinen, että kaustisten murre ja Rovaniemen murre ovat melko lähellä toisiaan. Minulla oli työkaveri kerran, joka oli kaustisilta kotosi, niin se H:n paikkakin oli ihan melkein samanlainen. En mietiä sitten, että asiaa pitäisi vissiin tutkia. No sitten, me olen kuullut semmoisen jutun tästä mie-sanan käytöstä, että jossakin päin Rovaniemen murrealuetta, olisiko se Alakemijoella tai Yläkemijoella, että ei sanotakaan, että mie, sanotaan, että mie. Että tämmöinen piirre. No sitten vielä yksi havainto ja semmoinen kummallisuus näistä murteista. Ruotsin kielessähän on niin sanottu muodollinen subjekti. Niin sen vaikutusta on tässä Rovaniemen murteessa sillä lailla, että se luuli, että asia on näin. Siinä se sanotaan 2 kertaa. Mistä se tulee se kaksinkertaisuus? Minä väittäisin näin, että se tulee sieltä ruotsin kielen muodollisesta subjektista. Vai onko se minun ihan omaa? Minä sanon, että se luuli näin. Ja se sana hyppii siellä sun täällä hyvin helposti näköisille. Kiitos.